Se on oikein hyvää iltaa, päivää, yötä. Ihan samaa milloin tätä videota katselet vai miten se meni koko homma. Jonkun aikaa sitten mä tein katsojien setuppi-esittelyvideo ja tänään me saadaan uusi osa siitä. Kiitos myös kuuluu siitä JPLlle, jonka kanssa arvottiin myös yhdelle onnekkaalle uudet kuulokkeet sekä mikrofoni. Mut lähdetään ihmettelemään, minkälaisia setuppeja sieltä katsojilta löytyy jälleen kerran ja katsotaan miten arvostellaan vai arvostellaanko ollenkaan. Mistä näistä tietää, kunhan nyt mennään vaan. Ja tässä kuulkaa rakkaat ihmiset, ensimmäinen setuppi. Pau! Ai että, siellä tykkään kyllä. Siellä on hiirimatto 6/5. Siellä näyttää olevan vähän Mä mut itse katsoin, että tuo oli koiran koppi, mut se ei koiran juomakuppi, mutta ei se tainnut olla minkään elukan juomakippu, eikä varmaan omaakaan Ja hei, onko itse asiassa, näyttäisi muuten vähän siltä, että onko vähän saman luokan kamera, mikä itselläkin käytössä. Kovaa. Ja siellä on tyylikäs tietokone, on valoja ja on kaikkea ja on hyvin kliini, tosi siistin näköinen ja kyllä tuommoisella nyt kelpaa istuskella ja iltahämärässä tai päivähämärässä tai missä hämärässä, kunhan nyt on hämärästä. Mutta arvosanaksi niin lähdetään heti kovilla 8/10. Ja seuraavana meillä on numero 2 löytyy täältä. Siellä on 2 näyttöä, näppäimistö, hiiri. Aika semmonen varmasti hyvin basic, mikä hyvin moneltakin löytyy. Vähän ekstraa ja ei yhtään hassumman näköinen. Mitäs kaikkea meitä täältä löytyy? Sehän meitä aina kiinnostaa. Mikähän on tuo? Minä en näe. Mikä suihke? Onko se joku puhdistus? Kato, siellä on energiajuoma hienosti. Ja siellä on hyvä, on huone saadaan lämpöiseksi ja viileeksi, termostaatit ja kaikki siellä toivon mukaan on semmonen, että saa säädettyä paljonkin. En mä tiedä, ei tästä nyt oikein voi mitään se ihmeempää mun mielestä sanoo. Johdot tietysti taas tuolla, kato johtopsykoosi alkoi heti. Johdot tietysti tuolla vähän tuolle, mutta en mä tiedä onko sillä, eipä sitä nyt näyttäisi olevan niin paljon. Keskusyksikkö mua vähän kiinnostaa, että missä se on, mutta mä luulen, että se on varmaan tuolla jossain näyttöjä takana tai muuta ja tälle arvosanaksi niin 6/10. Ja sitten mennään eteenpäin ihmettelemään mitä meiltä löytyy ja meiltähän löytyy sieltä tämmönen. Ai että, siellä on muuten widescreen iso näyttö. Mä oon monta kertaa miettinyt itse, että hommais tommosen niin kuin ison näytön, mutta mä en oo vielä lähtenyt. Mä oon kuullut siitä niin paljon myös semmoista, että se on vähän haastava jollain määrin. Mutta kerropa tuolla kommenteissa, mitä mieltä sä olet tommosista isoista leveistä näytöistä. Onko ne toimivia settejä? Kirjoitapas tonne kommentteihin ja kerro, jos sulta esimerkiksi iteltä löytyy käytöstä tai oot päässyt kokeilemaan ja kokemaan sen hienouden siinä sitten. Ja kato, siellä on erittäin hieno kummitustaulu. Siellä on vähän tunnelmavaloa näköjään selkeästi. Toi on mun mielestä hauska, että mä veikkaan, että toi on varmaan kyllä, onko toi pois käytöstä toi näyttö, mutta ihan hauska, jos tonkin ottaa tohon käyttöön kanssa. Ja puuttuuko sivupaneeli? Onko meillä joku syy, miksi meidän sivupaneeli puuttuu? Toi on vissiin näyttiksen kannatin tai joku tämmönen. Onko se? Kai se on. Kaiuttimet sieltä löytyy, pystyy. Mut mikä on tuo? Mä en nyt oikein saa kiinni, mikä toi on. Mä en tiedä, mikä toi on. Onks toi? Hei! Onko Logitechin se, eikö toi lataa hiirtäkin samalla tossa? Onko toi semmonen hiiri? Vai onko mä nyt ihan väärässä? Vai ihan oikeassa? En mä tiedä, siis tuosta nyt jos oikeastaan haluaa vielä, mitä tosta haluaisi parantaa, niin en mä kyllä tiedä. Vähän johtoja jostain tuolta sillain takakautta ja jotenkin. Siis tosi siistin näköinen muuten. Hyvin yksinkertainen ja siisti mun mielestä. Annetaan arvosanaksi 7/10. Vitsi, hei, nyt on ollut kovaa tekemistä, nimittäin aika hyvää arvostelua tullut tässä vaiheessa jo. Nyt on hurja meininki. Jas! Joo. No, viikonloppu, ymmärretään. Viikonloppu kun on, niin siinä saattaa tovi mennä, kun kattelee siellä vähän riimejä ja pelailee ja muuta, niin saattaa jäädä vähän tavaraa pöydälle, mutta ei se ei mitään. Tietysti pikku siivoaminen voisi olla paikalla. Hyvin pieni. Vähän siistiä. Mutta täältäkin löytyy kaikkea tarvittavaa. Tuo mun mielestä hauska, että tommosen hyllyn päällä toi näyttö tuolla. Ja kone löytyy, kaikki tarvittava. Mä katsoin, että oliks toi on hauska, kun toi hiiri tuolla vähän niinku edessäpäin. Tuosta kun siivoot, niin saat sen tuohon viereen. Senkin hölmö. Tai tietysti jos tykkää pitää näin. Ja mitä. Meiltähän löytyy. No kyllä nyt jokaisella itseään kunnettavalla pelaajalla täytyy virveli löytyä sieltä
nurkasta. Aika paljon tässä on. Lähtisin ensimmäisenä siivoamaan tän johdot kuriin. Kaikki kuriin tuolta vähän siistimmin, mutta ei mitään. Hei, annetaan arvosanaksi. Ja arvosana meillä on 4/10. Ja ei muuta kuin eteenpäin. Ja täältä meiltä löytyy ilmeisesti konsolisetuppia. Jaha. No konsoli tietysti ohjaimia tarvii ladata ja muuta, mutta vähän on sillain niinku johtoja siellä sun täällä ja varmasti sais vähän hieno kamera. Kaiuttimet löytyy, onko Xboxia löytyy, Pleikkari Vitosta ja niin siellä on vähän kaikkea pientä. Mitä starroja meillä täällä on? Ja Borderlands 3. Sieltä löytyy JBL:n kuulokkeetkin. No, sanotaan näin, että kyllä vaikka on konsolisetuppi, niin vähän pystyisi pientä. Johdot vähän siistimmin, vähän siistiä tosta. Tietysti kokonaiskuvaa nyt ei saada, näkyy puolet ruudusta ja vähän tosta, mutta arvosanaksi niin annetaan 4/10. Ja sitten siitä seuraava. Ja katos. Siellä on aika hauskasti, eli sä istut niinku tonne päin, sit sulla on tossa näyttö, ja sit sulla on tuolla noin. Eli se joudut vähän niinku näin, sitten näin. Mä yritän miettiä, miltä se tuntuu. Joo. Vähän joutuu kyllä niskoja. No tietysti siinä saa semmoista niskareeniä koko ajan. Teen siinä suhteen hyvä. Ei, siis en mä tiedä. Tästä nyt kans tuolla näyttäisi, että onko tuolla sitten tommonen johtoläjä vai ei, vai onko laitettu siistimmin. Vähän näyttää siltä, että johto ja iso läjä. Pöytä tosi siistinä ja kaikki muutenkin tosi siistin näköistä. Ei tosta mitään pahaa sanottavaa mun mielestä oo. Hyvin. Taas jälleen kerran tämmönen niin kuin kliini meininki, niin annetaan sille arvosanaksi 7/10. Ja sitten nyt on, kattokaa tätä. Siellä on kuulkaa, on rattia, siellä on polokimia ja on näppäimistöä ja on kuule Farming Simulatorin kontrolleria ja vaihteisto ja onko vai onko toikin vaihteisto vai onko se käsijarru vai mikä se nyt sitten on. Siinä on niinku kaikkea. Siinä on ja selkeästi punainen on se juttu, koska penkissä punaiset valot ja on siis tosi kivan näköinen. Siis varsinkin jos tolleen tykkää rallipelejä pelata tai ajopelejä tai jotain tommosia simulaattoreita, niin kuin esimerkiksi Farming Simulatoria. Tosi siisti. Ei tälle, mitä tälle nyt voisit sanoa? Mitä tälle nyt voit sanoa? Eikä tälle voi muuta sanoa kuin, että 8/10. Ja seuraavana meiltä löytyy Pau! Okei. On nätti. Ei pääse mihinkään. Tietysti toi valaistus on, mutta siis pöytä siistinä. Mä tykkään ihan, siis tossa niinku pakko sanoa, että todella siisti. Väri maailma näytöissä tolleen ja koneessa ja näppäimistössä ja kaikki niinku tosi siistin näköinen. Ja itse asiassa mä oon miettinyt paljon itekin, että laittaisi tommosen niinku pystynäytön esimerkiksi chatiin lukuun tai johonkin muuhun. Mitä mieltä sä oot? Onko pystymallisena näyttö, niin onko se oikeesti niin hyvä ja onko se niinku käytännöllinen? Kerropa se tonne kommentteihin ehdottomasti, että mitä mieltä olet. Mut en mä tiedä, mun mielestä tää on tosi siisti, tosi hienon näköinen. Mitä tälle voit sanoa? 9/10. Ja sittenpä meillä on täällä seuraavaa ja sieltähän meillä näkyy 2 näppäimistöä. Onko 2 PC:tä siis käytössä vai onko 2, tuolla näkyykin 1 PC, onko 2 PC:tä käytössä vai 1 PC? No, anyway, 2 näppäimistöä sieltä ainakin löytyy, mutta onko siellä vai onko se jonkin Play? Eikö mitään? Nyt mä hämmennyin. Mut tässäkin hyvin taas tämmönen hyvän näköinen setti. Pystynäyttö jälleen. Mä monesti mietin just pystynäyttöä jälleen kerran taas. Jätäpä kommentteihin, niin kuin äskeisessä pyysin jo. Niin nyt viimeistään jätä se kommentti. Käytäksä itse pystynäyttöä? Mitä hyötyä siitä myöskin on, että se on tommosessa pystyasennossa. Sieltä löytyy kaikkea tarvittavaa mun mielestä. Ei johdot taas kerran. Ainut mikä minua pistää aina silmään, niin johdot tuolta noin, niin vähän sillain vielä pikkusen siistimmin, niin erittäin hienon näköistä siinä vaiheessa. Ja on tää nyt jo tässäkin vaiheessa. Ei siitä pääse mihinkään. Joten arvosanaksi tälle annamme 7/10.
No niin, no niin, no niin. Ja sitten seuraava. Ja sieltähän se löytyy. Ai vitsi. Mä tykkään miten niinku on tommonen, nyt on tämmönen niinku valosampi paikka. Onks noin näytöt vähän niinku näin? Vai kuvittelenko mä vai onko se vaan se kuvakulma? Vai mikä? Miksi nämä johdot on täällä kiedottu tämän jalan ympärille? Minua rupes... Ja onko nippusiteilläkin vielä? No siellä on niin hyvä, että on laitettu nippusiteitäkin, mutta... Ei vaan. No, laittaisin ehkä vähän siistiä, mutta valot löytyy, näppäimistö löytyy, pienempää sieltä, on Stream Deckia, mikki löytyy, kuulokkeet löytyy. Todella siisti, ei oo mitään ylimääräistä. Siis todella viihtyisän näköinen. Siis tommonen, missä voisi ihan hyvin niinku istuskella ja pelailla ja kaikin puolin. Ja ohjainkin löytyy, kato tuolta nui. Ohjainkin löytyy tuolta, niin on hyvä, on hyvä. Ja sitten tässä vaiheessa annamme arvosanaksi tälle setupille. Nää on nyt ihan tämmösiä, mä en oikeastaan tiedä, onko näissä mitään järkeä antaa näitä, koska mä heittelen miten sattuu. 8/10. Ja sitten meillä on siellä siistin näköinen, siistiä on koneesta. Tietysti sivu tuo paneeli, kun olisi tossa vielä, niin se olisi aikas hyvä. Näppäimistöä hiirtä löytyy ja siinä on niinku, sanotaan, että tuossa on kaikki tarvittava. Tarviiko sitä oikeastaan välttämättä enempää? Ja hyvin siistin näköistä on ja penkki on, en tiedä mikähän penkki on. Näyttää itse asiassa ihan kivalta istua tuo niskatuet ja kaikki. En mä tiedä. Annetaan arvosanaksi 7/10. No niin, ja katos. Täällä on vimosen päälle. Pöytälevy on viimeisen päälle hyvä ja hieno, ihana. Illalla menty koneelle, niin sukka pyörää. Siis ei, tää hyvin. Ja tuo on muuten kova. Tuo joku tommonen jalan alle tommoset, niin pitäis itekin käyttää enempi. Huomattavasti enempi. Se olisi varmaan paljon parempi istua siinä ja taitaa olla Markus tuoli ja ilmalämpöpumpunkin sieltä saa ajettaa viiletä ilmaa niskaa. Ja hyvin siisti. Hienon näköinen nätti tommonen. Ei oo mitään ylimääräistä, niin onhan tuo nyt nätin näköinen, niin kahvikupin kun viet vaan helsvettiin tosta sinulla on lörppäsuu ollut, sinulla on vuotanut huuli. Näkee kupin reunasta. Mutta annetaan arvosanaksi 8/10. Ja sieltä seuraavaan naps. Ja nyt on aika nätin näköinen. Siellä on, mitäs täällä lukee? Vuoden kaverukset, vuoden faija. Eli selkeästi iskän pelihuone, iskän pelinurkkaus. Tossa on kans kivasti pystynäyttöjä 2 kappaletta. Tietysti ne ei vie tilaa tosta pöydältä enempiä. En mä tiedä, mun mielestä jossakin ne näyttää kyllä niin kivalta, mutta mä en oo vielä niinku, mä vieläkin, toi jotenkin niinku, mä mietin, että onko ne käytännölliset noin päin. Mut siis tosi niinku, no jotenkin tuo niinku, mun mielestä toi sopii tolle, että ne on pystyssä. Vähän on johtoläjät tuolla, mutta ymmärrettäköön, annetaanko armoa sen kanssa vähäsen ja tosi kivan näköinen. Tämmönen niinku, varmasti viihtyy. Ei voi muuta sanoa. Annetaan tällekin tietysti arvosanaa, niin annetaan 8/10. Ja sitten meiltä löytyy täältä seuraava setuppi. Pau! Näin. Ja sieltähän se löytyy. Sieltä löytyy mikrofoni, kotelo, tietokoneen koppapöydältä ja 2 näyttöä. Ei kun itse asiassa onko 3 näyttöä? Onko tossakin näyttö? Vai ei? Vai on? On se. Eli pystynät, aika paljon jengi käyttää kyllä noita. Ja sieltä juomat kohdillaan ja sieltä vähän hyi tuotteita sitten kanssa vähän. Mutta ei se haittaa, se on jokaisen oma asia, mitä suuhunsa lait. Stream Deckia, näppäimistöhiä, siis tosi siistejä kyllä tähän mennessä niinku siistiä, hienoja, nättiä kyllä ollut setupit, joten en mä tiedä tällekin arvosanaksi, niin annetaan taas kerran 8/10. Ja sitten. Nyt on kyllä pakko sanoa, että on kyllä niinku kirjaimellisesti, nyt on viety niinku kaikki ylimääräinen pois pöydältä ja kaikki on tyylikkään näköinen. Ei mitään niin sanotusti ylimääräistä. Siis toi on semmonen niinku siisti. Semmoisen, että voi niinku vieraatkin, se ei niinku häiritse, vaikka vieraita tulisi käymään, että kun se on tossa. En mä tiedä, ai että, ja siellä on... on tyylikäs. Ei tälle. Siis mun mielestä tää on jotenkin siis niin siistin näköinen kohta, että pakko antaa tälle 9/10. Ja sitten. Nyt on kaiken näköistä mielenkiintoista. Siellä on
Siellä on juomat pöydällä. Vähän on tämmönen vinoittaiskuva, mutta ei se mitään haittaa. Ankkoja löytyy pöydältä. 2 näyttöä riittää vallan loistavasti. Hiiret, näppäimistöt, hylly löytyy sieltä. Siellä on vanhaa modemia näyttäisi olevan. Ja siellä onko joku mikrofoni. Ja ai että tommonen vanha jukeboksi tuolla tommonen pikkunen. Ja siellä on mainoskylttiä ja johdot. Onko johtoja niinku lasikaappiin lyöty tuonne? Joo. On kassakaappi. Siis en mä tiedä, tästäkin on niinku siis tosi siistin näköisiä. Täälläkin on niinku kaikki ylimääräinen pois sillä pöydältä ja ei täällä nyt mitenkään ole johtoja nyt olla, mutta nyt ei nyt pari johtoa mihinkään haittaa eikä näy, joten en mä tiedä. Annetaan tällekin arvosanaksi niin 7/10. Sitten seuraavat tuosta noin. Ja tyylikästä taas. Siis on kyllä nyt on niinku, tähän on pakko sanoa, että on ollut kyllä niinku tosi tyylikkäitä. Sieltä löytyy Logitechin kaiutisetti. Ja toi on muuten itse asiassa yllättävän hyvä kaiutisetti, pakko sanoa. Joskus päässyt aikoinaan, kaverilla oli aikoinaan tommon, niin pääsi testailemaan, niin on oikeasti hyvä. On hyvä. Ja mikrofoni. Mä mietin vaan, että mikrofoni on tuolla seinän vieressä. Veikkaisin, ettei varmaan, uskoisin tai toivoisin, että et ainakaan pidä sitä tuolla seinää vasten. Ja koska kun sä puhut, niin se työntää kaiken äänen näin siinä. Ellei oo saanut oikeasti laitettua niinku ja säädettyä niinku vimosen päälle, mutta en mä tiedä. Siis tääkin on niinku tosi siistin näköinen. Tosi hieno. Kaikki tarvittava löytyy. Vähän ekstraakin. Vähän semmoista hienoutta siihen. Niin mitä tällekin nyt antais? Annetaan 9/10. Ja muistakaa tosiaan, että taas täysin mielivaltaista. Tää on vaan niinku, mä en oikein niinku tiedä, että miten näitä pitäisi oikeasti arvostella. Anna sen, mitä mieleen juolahtaa. Ja sitten. Täällä on kyllä niin kuin, on viimeisen päälle. Siellä on ääni eristetty huonetta ja seinillä valoja ja on näyttöjä 3 kappaletta ja on selkeästi laitettu niinku asioita. Ihan selkeästi. Komia tommonen revolveri. Ja onko itse asiassa Hahtiksen PC-setuppihuone, eli tällä pitää antaa siis ihan vaan sen takia, että kun se on striimaa kanssa, niin tosi huono arvosana. ei vaan. Shoutoutit Hahtikselle sieltä samalla kertaa. Tosi siistin näköinen. On ja valoja on paljon ja on nähty vaivaa. Pakko sanoa tälle arvosanaksi, koska tuollakin näyttää olevan viskit ja kaikki muut. No oikein ei niitten mukaan. Mut arvosanaksi tälle setupille 9/10. Piu. Ei muuta kuin seuraavaa kohtia. Täältähän se meiltä löytyy. Sieltä löytyy 2 näyttöä. Siellä on lamput löytyy ja en tiedä onko laitettu kuvauksen ajaksi tarkoituksella. Hiirinäppäimistökuulokkeet. Mä mietin, toi on aika vaarallisesti. Saako ilmaa tarpeeksi, kun se on tuolla sisällä nyt tuo tietokone. Anna sille ilma. Hyvin basic semmonen niinku, millä varmasti meistä moni pärjäisi ihan todella hyvin ja pystyisi tekemään paljonkin asioita. Tosi hyvän näköinen kokonaisuus. Arvosanaksi 7/10. No täältähän meiltä löytyy Sonyn kameraa ja GoXLR. Tuotakin kehutaan hyvin paljon. Stream Deckiä on 3 näyttöä, kuulokkeita ja mikrofonia ja kaikkea. Johtoja on hirvittävän paljon. Minä en oo kyllä nyt hyvää huutelemaan, mutta siellä näkyy paljon johtoja ja on vimosen päälle tapetti. Mikä? Mä haluan tietää, minkä takia täällä on tommonen raktori. No tietysti varmaan lapsia taloudessa, mutta miksi se on tuolla pöydän alla? Hankat sitä sillä jalalla sillä. Johdot vähän häiritsee, että niitä vähän näkyy joka puolella. Ne ehkä haluaisi itse laittaa paremmin. Eipä tossa muuten oo mitään tosi tyylikkään näköinen. Annetaan arvosanaksi 7/10. Mä mietin, että missä tää on, kun tää on näin niin kun... Tossa on tuollainen niinku... Onks tässä semmonen niinku... Onks se joku sisässä vai... Miten tää on? Vähän kiinnostunut. Tästä nyt on hirveän vaikea sanoa. Niin sen enempää näppäimistöä, kuulokkeet, näytöt näkyy. Siinäpä se oikeastaan kaikki, mitä tää näkyy. Pöytä siisti. Tämä kuvan verukkeella mitä kun ei näy kokonaisuutta, laskee todella paljon nyt kyllä pisteitä. Niin annetaan sille 5/10. Syynä täysin vain se, että kun näkyy niin vähän tuosta tietoa. Ai että, nyt on tunnelmaa, kattokaa. Tunnelmaa on, siellä on pönttötakka tuommoinen, ai että, siellä on ihana lämmin, tulee tuolta hehkuu. Ja siellä on ajettu rallipelejä, siellä on laitettu vimosen päälle kaikki niinku, selkeästi rallipelit on se juttu. Ja taas tosi kliini,
ei mitään niinku ylimääräistä härpäkettä, eikä välttämättä niitä tarvikkaa. Ainut ylimääräisiä härpäkkeitä tietysti, voiko sanoa, ehkä nää nyt on tietysti, mutta nimenomaan rallipelit, jos on se juttu ja tommoset ajopelit, niin on totta kai tarvittavia välineitä. Tuo uuni kyllä on tossa, toi on niinku antaa semmosen niinku, että ai, siellä on vielä tuleetkin. Onko kuvan takia laitettu tuleetkin vielä? Toivottavasti on nimenomaan sen takia, että on kylmä. Annetaan arvosanaksi tälle setupille niin 7/10. Sieltähän meiltä löytyy heti tällainen setup. Ja mitä siellä lukee? Live love. Live love, mene vittu töihin. Keille tarkoitit sitä? No ei. Kaveri käynyt laittaa tarran sillä välin, kun nyt tarvitaan tarra tähän, niin se on tämän videon takia, että kun tiesitte, että tehdään video tästä, niin käynyt laittaa tarra. Ei vaan. Tuo on kyllä hyvä. Todella hyvä. Tuosta kyllä pisteet. Pari näyttöä löytyy ohjainta, kuuloketta, näppäimistöä, hiirtä, jaloille sinne vielä tuommoinen pieni koroke ja johdot taas kerran. Jotenkin vähän siistimmin kuin sais, niin nostas pisteitä hyvin. Ja nyt on pakko kysyä, että ootko Sokoshotellilla töissä vai ootko käynyt niin monta kertaa Sokoshotellilla ja joka kerta oot ottanut sieltä kotiin noita aamutohveleita. Monet nimittäin niitä tuossa on. Mut annetaan tälle PC-setupille arvosanaksi, niin annetaan sille 7/10. Taidetaan olla viimeisessä, eli viimeisenä meillä löytyy täältä tällainen setuppi. Harmi kun on vähän pimeä, ei näe, mutta tyylikäs koteelo. Taas tämmönen enemmän kuin mielellään varmaan moni siinä pelailisi ja viettäisi iltaa ja viikonloppuna kavereitten kanssa viettää taas vähän lisää aikaa pelien parissa. Todella tyylikäs. Juomat, siellä on vissyt pöydällä ja olisi kiva nähdä, mitä tuolla ylhäällä on, mutta sinne ei oikein tahon näkyä kunnolla, enkä jaksa alkaa valottelemaan noita. Tälle setupille annetaan arvosana ihan vaan sen takia, että vähän pimeä ihan kokonaisuutta, ei nähdä mitä kaikkea siellä on, niin 7/10. Ja hei, näin tultiin päätökseen videon osalta. Todella tyylikkäitä. Nyt oli todella tasokorkealla. Hienoja setuppeja, tyylikkäitä setuppeja. Jätäpäs kommenttien kenttään oma mielipide. Mikä näistä sun mielestä oli hienoin? Muista tykätä videosta ja ei kai siinä mitään ihmeellistä. Nähdään seuraavan videon parissa, joten tässä vaiheessa taas jälleen kerran rakkaat ihmiset. Se on morjentes!